Mä näytän tässä kuinka mä tähän. Se ei kylläkään ole tämä laukku, mutta ei sillä väliä samanlainen. Tähän laitettu on laitettu tämäkin vetoketju. Niin laitan tämän vetoketjun tähän hakapunokseen kiinni. Ja tämähän sitten pätee kaikissa tämä ohje. Tämä on se minun tapa ommella. Sitten on niin monta tapaa tässä ommella, mutta mä koitan nyt vähän perustella tätä, että minkä takia mä näin ompelen täällä. Nyt on tästä tämä ketju ja se on ensimmäisenä katsottava aina, että se passaa tähän kuvioon, että se tulee oikein päin. Se vetoketju tulee tänne oikealle puolelle, ettei se tule tänne toiselle vai väärälle puolelle. Silloin se täytyy tehdä uusiksi koko homma. Sitä ei voi sitten omella tuohon laukkuunkin, koska on pidä aina tätä viimeistä rengasta irtonaisena. Tähän on paljon helpompi omella vetoketju, kun se on tässä kädessä. Pääsee kummaltakin puolelta sitä ompelemaan ja saa sen kauniimmin. Ja sitten vasta omella tämä viimeinen rengas kiinni tähän laukkuun. Nyt mulla on samalla lailla laitan tämän vetoketjun pään. Koska siinähän on aina tämä pää, nämä päätähän on siinä se semmoinen vaikea pulmapaikka tuossa. Tuolla on vähän noin. Niin että se kulkee täältä lähtee hyvin, ei sitä tarvitse tuolta kaivella, että se liukuu hyvin tuo vetoketju. Niin sen takia mä laitan tähän päähän yhden niitin. Ja nyt nyt mä laitan tähän niin, ja sen niitin mä laitan tähän samalla lailla kuin magneettilukko asetetaan. Koska minä haluan sen laittaa piiloon. Nuo toiset tytöt, ne sanoo, että mitä sillä väliä niitti on niitti, että ei he laita sitä piiloon. Mutta minä aina piilotan sen. Niin sen takia mä avaan tästä tämän ensimmäisen tästä. Sitten mä avaan vielä tämän toisen tästä näin. Mä nyt laitan ne kauniisti tuohon ihan kohdakkaan, että ne on kohdakkaan samalla lailla, aivan samalla lailla tein kuin magneettilukon. Ja sitten laitan tähän reijän. Se näkyykö se siinä? Näin. Siinä tuli yksi rei tähän reijään. Laitetaan tuohon vielä tuonne, ettei se ala purkaan toi ketju noin. Sen jälkeen otan vetoketjun. Ja sitten laitan nämä vetoketjun päät näin ristiin. Ja jos se on muovinen vetoketju, niin mä sulatan sillä mun polttaja tai tähän reijän tai. Mutta se menee ihan hyvin, kai pitäisi mennä tällä piikilläkin. Tuohon toi reikä. Ja panen sen niin kuin kohdakkaat, niin mä laitan ne näin, aina näin ristiin, niin sitten ei tarvitse laittaa kahta niittiä, voin siellä laittaa kaksi niittiä. Mutta kahden, sit se on laittu niinku kahteen palaan. Tää menee vaan yhteen palaan kiinni näin ristiin. Ja sitten oli tällä piikillä se reikä siihen. Ja se tulee tosta noin. Ja nyt pieni, tää on niin ohutta, tuollainen pieni 6 mm niitti, se riittää tähän ihan hyvin. Niin tämän niitin mä laitan aina täältä tänne väliin tämän niitin pohjan. Tai mikä mä sanon, väärän puolen, nurjan puolen tänne. Koska siihen, sit kun tämä suljetaan, tämä näin, niin se ei, sit tulee aivan litteä. Se ei sieltä näe, tai tee semmoista, mitä mä sanon, semmoista kohoutumaa siihen. Ja nyt sitten, niin tähän pitäisi saada sitten tämä kiinni. Katsotaan, meneekö se tuohon nyt tuohon tähän mun piikireikään. Ihan näyttää. Se puoli meni hyvin siihen. Ja toinen puoli meni siihen. Menee varmaan sitten kanssa hyvin tähän näin. Koitetaan vielä tuosta, että se näkyy siinä kuvassa. Noin.
Sieltä se jo pilkistyy. Mä painelen sitä tarpeeksi kovasti. No. Tällä. Ja sitten tähän vaan tämä pääkappale tai tämä hattu tähän päälle. Noin. Ja sitä tätä voi nyt laittaa sitten vähän niin kuin esimerkiksi vielä tässä, niin vetää vähän enemmän näin ristiin ennen kuin sen painaa yhteen. Noin. Ja nyt vaan sitten tästä näillä hienoilla tongeilla tästä. Mitä tongit nää, kun pihdit ne on, kato, mä aina puhun tonkiloista. Pihdit ne on. Niittipihdellä tohto noin. Ja painetaan se kiinni. Ja siinä se on. Siinä se nyt sitten on paikallaan. Täällä. No nyt sitten tämä punotaan vaan tästä yhteen. Ensin laitetaan. Toi tuonne noin. Niin kuin se olikin tuossa. Ja sitten tämä tästä täältä sisältä tänne näin. Tuosta tuonne. Ja sitten voi vaikka käyttää tätä lätkää tuossa apuna, että saa sen siihen paikalle. Tämä on pieni homma ja se kannattaa tosiaan tässä tehdä, koska se tekee tämän vetoketjun se myöhemmän käyttämisen ja sitten se tekee tämän työnkin helpommaksi tässä, kun tätä ompelee. Se näkee tässä, kuinka tämä tapahtuu. No, nyt se on siellä. Nyt se on siinä sitten, tämä vetoketju on laitettu kiinni näin. Tuohon. Kauheasti. Ja nyt sitten tätä voi alkaa hiljalleen ompelemaan. Sitten mä pääsen tänne toiseen päähän. Sitten mä niitän tämän toisen pään kiinni. Mutta mä ompelen sitä ensin, koska siihen tulee se pituus on sitten ihan niin kuin 100% oikealla kohdalla. No, ja yleensä kun mä aloitan tätä ompelia, niin mä en tätä kyllä paljon kivistele, en kyllä yhtään. Tätkö on vielä painaa vähän se tosta tota. Antaa sille pikkusen, se taida mennä enää. Missä antaa vähän enemmän. No, noin. Ja sitten ala ompelia, niin täältä välistä laitan tommosen tuonne piiloon, niin se jää se solmu tänne tämän punoksen väliin. Tai solmu. Mä solmian sen sinne sitten jälkeenpäin. Mä näin vaan jätän. Ja nyt kun tätä vetoketjua ommellaan, niin tätä voi ommella vaan yhteen suuntaan. Ja se tahtoo sanoa, että vaan punonta suuntaan voi tätä ommella. Se pysyy siinä. No. Ja mä pistän tuota takaa sen tuonne vaan. Tuohon. Niin, siinä on se on kiinni siinä, että siinä on se hyvä alku jo lähdössä. Ja sitten laitetaan tästä, koska ilmeisesti parempi näyttää vähän tältä puolelta. Niin tämä laitetaan täältä takaa. No. Näinhän se piti olla, näinpähän se piti olla. No niin. Ja tästä tänne pannaan semmoinen pieni pistos tähän näin vaan ihan pari neljä tuohon vetoketjuun. Noin. Nämä langat mä päättelen sitten täältä myöhemmin nämä tästä. Ei se tainnut mennä ihan oikein tuosta.
No niin, nyt mä näytän, laitan tätä lankaa tähän kiinni, vähän se, noin. Koska tähän tulee nyt tuo ompeleminen. Ja tätä voi ommella aina vaan yhteen suuntaan, yhteen ja samaan suuntaan. Ei voi tuota, se on ommeltava aina siihen punontasuuntaan, mihin suuntaan tätä on punottu tätä, mutta sitä senhän näkee tässä. Sitten otan tämän niin paljon alkaa miettimään. Noin, tulee ensimmäinen pistos tulee tästä tähän vetoketjuun. Tuo oli se paikka tuossa, se tulee tästä tänne näin. Pieni, ihan pari milliä vaan tuohon vetoketjuun. Noin. Ja nyt täytyy varoa, että tämä lanka ei kierrä. Tämä pistetään seuraava pistos tähän hakapunokseen, niin se menee täältä tämän, ei tämän palan tästä läpi, vaan tämän palan täältä, seuraavan palan takaa täältä, ja sitten se tulee tästä näin ulos. Se menee tässä niin kuin kahden palan läpi tuolta. Ja siellä on semmoinen lokero, mihin se jää aika kiinteästi kiinni tuonne palan. Näin. Ja nyt sitten tätä pistokselta vaan niin pyyhyppiä kiristetään. Koko ajan kiristetään tiukkaa, mutta ei tietysti liian tiukkaa, mutta kuitenkin ettei siihen jää semmoisia lenkkiä. Jos ei jää semmoisia lenkkiä, niin se vetoketju ei sitten myöhemmin, se ei oikein kulje. Se täytyy olla vetoketju, täytyy olla ommeltusvahvas. Noin. Ja tähän taas yksi pistos tuohon noin. Ja nyt taas muistettava, ettei käy täältä tätä lankaa. Ettei me neulan kanssa tätä takaa, vaan neulan kanssa on mentävä toivottavasti oikealle. Ja täältä läpi tämän palan takaa täältä. Tähän mennään. No. Kiristetään. Nyt se tulee näin kauniisti, se tulee tästä, kun tätä kiristetään, vaan se tulee näin kauniisti tuolta tänne. Ja nämä ei jää, nämä pistot ei jää. Näkyy ollenkaan tästä. Tän taas vielä yksi kerta. Tästä kiristetään lankaa näin. Noin, se on ihan tiukalla ja suorassa. Sitten otetaan tosta tuonne mitta tänne. Ja siihen pari milliä. Näin. Ja nyt sitten vähän avataan ja siirretään sitä tänne. Ja muistettiin, että ei panna täältä takaa, vaan pannaan tästä edestä täältä takimmaisen, tämän ylimmäisen palan taakse ja sieltä tänne. No. Ja taas kiristetään, katsotaan kuinka se oli se pistos, jos se on mennyt vähän siihen jää leikkiä, niin otetaan heti takaisin. Ei mitään muuta kuin neulalla, mutta nyt se tulee näin kauniisti tähän tämä vetoketju kiinni. Jos se siinä kuvassa näkyy. Noin. Nyt mä olen päässyt tässä näin pitkälle. Ja tässä on tuota tämä. Tässä on yksi sellainen harvinainen tapaus, että vetoketju sopii näin hyvin. Se on aina näin onnellisesti, ei käy. Sitten mä näytän sitä myöhemmin. Ja nyt sitten tästä taas se niittaus, niin mä avaan tästä sen kaksi uloimmaista. Tätä ulkopuolelta yksi. Ja sitten tämä tästä samalla lailla kuin magneettilukkoasemilla. Näin. Se tuolta päin. Tästä päätetään. Noin. Just. Ja nyt tähän sitten nämä tähän tiukasti ja kauniisti noin kiinni, että ne tulee oikein kauniisti paikalle näin. Mm-hmm. Ja tohon sitten se pieni teikä tähän päälle. Tähän näin.
sit sulla tästä se niitti, et se jäi toi tää niitin tää oma pää jää tänne väliin. No, niin se ei täytä siinä sitten. Mä laitan tuohon hetkeksi tänne. Sitten oli tässä taas oli tämä piikkijuttu. Piikillä nämä päät yhteen näin. Tämä on kova. Tämä tämmöinen puuvilla kangas on aika kova. Tiukka kangas. Noin. Koitetaan nyt, jos se menisi tuosta se. Mä tästä läpi sitten. Tuo palaa tuosta ensimmäisenä tänne. Sieltä se kyllä jo piikistä. Sitä on vähän paksumpi piikki. Niin ohutta. Tai toi mitään piikki, eikö toi naskalissa? Joo, nyt se tuli. Ja nyt tää toinen tähän päälle sitten näin ristiin. Missä se tuossa sitten? Kyllä mun täytyy kai tästä vähän tätä työtää vielä. Uudestaan yrittää sinne siihen kohdalle. Tää on vähän semmoista hienomekaniikon työtä tämä. Nyt se meni sitten. Tulee sieltä. No. Ja sitten tähän tämä. Noin. Ja nyt mä otan nämä niittipihdit tästä ja laitan sen sillä paikalle ja painan sen oikein lujasti, nousen seisomaan, niin mulla enemmän voimaa. No niin, siinä se meni kuin voihin nyt tämä. Se on noin nätisti sieltä sisäpuolelta ja toi jäi sinne väliin. Oikein kaunisti sisäpuolelta, oikein kaunisti tosta. Ja nyt sitten laitetaan, niin tästä tämä voi laittaa vaikka kuinka päin tämä nyt tahansa sitten laittaa. Mä laitan sen tuosta tuon tuonne. Ja sinne omaan taskuunsa tuosta tänne. Noin. Ja sitten tämä voi laittaa tästä tänne, vaikka tuosta läpi noin. Tuolla lailla. Ja se menee sitten tuota tästä näin. Ja sitten työnnetään, niin kuin rengaskin suljetaan tästä, niin työnnetään, autetaan tällä läpyskällä tätä tänne paikalleen. Ja tuosta tuonne omaan taskuun se noin. Ja sitä työnnetään nyt tuota läpyskää pitkin vaan tätä. Ja se meni läpyskä, se on oltava ihan tätä läpyskää pitkin tohon kolttoon. Ihan tätä läpyskää pitkin, niin se luistaa siitä sinne suoraan sinne omaan taskuunsa tästä. No. Ja nyt vähän oikaistaan sitä vielä tuolla. Pitkä pinsetti on näin hyvä, kun sitä pääsillä pääsee tuottamaan sisään. Näin. Ja nyt tää on, se tuntuu olevan, siellä ei ole mitään kasassa. Noin. Ja nyt se on tämä pää on kiinni. Nyt jatketaan sitten ompelemista tästä taas. Tuonne. Ja tuikana tuo vaarallinen piikki tuonne. Nyt. No niin. Ja ompeleminen jatkuu tästä sitten. Se on nyt kiinni tässä palassa. Ja sitähän voi sitten tästä vähän täytystetty vähän kääntää. Ja siihen saa sitten ommeltua tuon yhden tikin. Sitten
pyörii vähän siitä ympäri tuosta noin. Sitten tässä on nyt yksi pieni hetki. Noin. Ja sitten mä menen tuota tänne oikeastaan tänne taakse ihan tosta välistä tää. Eiks tää on ihana, kun sitä saa näin ommella, että sitä pääsee tänne kummallekin puolelle tänä neulalla. Sinne mä sanon, että se täytyy aina ottaa tää rengas ensin. Mä työnnän sen täältä, se oli se takapala tosta, joka on sen tuolta noin, missä tulee, se menee sinne oikeassa. Niin kun se menee, koko matka on mennyt. Ja nyt kivistä, niin se menee siitä päästäkin kautta. Jes. Sitten taas panemaan tätä neulaa tänne toiselle puolelle. Sillä mä sanon, että on ihan, eihän noita saa millään tehtyä noihin laukkuihin, jos se on, jos tää rengas on ommeltu paikalle. Jos laukku on laitettu valmiiksi, niin näitä ei saa millään. Se jää vähän tuohon tommonen luomu. Sitä täytyy vielä kääntää, se ei ole ihan suorassa. Sitä täytyy kääntää tästä näin niin tänne tuota. Että se on ihan tästä pystyssä toi. Noin. Just. Ja sitten pannaan täältä näin, se oli tossa se pieni paikka toisella puolella. Nyt täytyy seurata aina, kun ompelee tätä, että se on tuota täällä, tän tulee nämä tikit vastakkain, kohdakkain. Näin. Ja sitten tästä taas ennen eteenpäin. Siitä hiljalleen käänti oikealle puolelle ja muistetaan, ettei ne mene solmuun. Täältä taas tänne näin. Tuohon noin. Ja kivistetään. Sitä kivistää aina, täytyy muistaa kivistää tätä kovasti. Tuolla. Ja sitten. Seuraava. Nyt täytyy sitten pitää silmällä tätä, että kun se tuli tuohon toi yksi. On tuohon toi seuraava tikki, niin tää seuraava onnella on sitten tehtävä tähän ihan näin kuin, että nää tulee nää kohdakkaan. Se tulee suoraan. Sitten tossa on se paikka. Silmä mitä lasin vaan voi laittaa siihen, mutta kuitenkin niin se on ihan. Mä ompelen tällä tämmöisellä neulalla. Tää neula ei ole niin hyvä, kun tää on se tylppäpäinen neula. Kun mä tykkään, että mä laitan tuota naarmuta tuota teippiä ja tuota puhusta. Noin. Ja nyt täältä taas tänne toiselle puolelle. Täällä. Ja taas mitta tästä, että se tulee tästä samalta kohdalta tuosta noin. Se siin pistos siihen. Ja toi, niin pistetään samalla kohdalta tuolla neulalla tähän etuketjukankaaseen. Ja näin jatketaan nyt tätä, tämä on kohta valmista. Lankana yleensä mä käytän ihan melkein mitä vaan. Kyllähän se tuonne vahva lanka on, tuonne vahva puuvilla lanka on tässä niinku paras. Ja kuinka sit tulee kaunis. Se tulee ihan niin kauniisti tuo vetoketju nyt paikalle. Ja sitten se on, se kulkee. Se on täältä päästä kiinni, niin se kulkee, sitä saa vaan näin. Ja se siinä on, että ideana on näissä niiteissä, että se kulkee. Mä oon aina hermostun niiden vetoketjujen kanssa, jos ei ne heti auki. No. Sitten mä näytän, kun mä pääsen tuonne päähän. No nyt on tää vetoketju onneltu niin kuin päästä päähän. Aika paremmin näitä ei kyllä näihin saa. Tästä tuli oikein kaunis tämä ompelus. Ja täältä sisältä näkyy sitten vaan tommoset pienet valkoiset tikit tuossa. Mutta jos ompelee saman värisellä langalla vielä, niin nekään ei siinä niin kuin näy. Ja nämä pienet niitit tuolla kulmassa, niin ei haittaa yhtään mitään.
Voilà, ja päältäpäin niitä ei näy ollenkaan, kun ne laittaa tähän laukkuun, niin en tiedä ollenkaan, että täällä on niitit täällä alla, tässä vetoketjussa. Tämä oli se toiseksi viimeinen rengas, mihin nämä pantiin, ja tämä on se viimeinen rengas nyt sitten tuossa laukussa. Ja aina täytyy tämä viimeinen rengas niin omella kaikkein viimeksi. Sitten vasta kun kaikki on valmiina, niin sitten omellaan ne yhteen. Tässä on nyt sitten tämä langan vaan tämä päätteleminen. Täytyy tästä sitten pistää tuohon tuonne yksi pieni pistos tähän vielä tähän viimeiseen. Noin. Ja sitten se, niin tuolta täältä takaa tänne alle. Tämä on, ja nyt voi avata vetoketjun tästä. Enää ei tarvitse pitää sitä vetoketjua kiinni. Kaikki on ommeltu. Näin, kohdakkaan. Nyt pääsee tänne päättämään hyvin nämä langat. Ja nyt voi myöskin kiristää, jos on vielä jotain kiristämistä. Koska jos se lanka on solmulla, jos se lanka kiertää toisen ympäri, niin sitä ei voi kiristää myöhemmin. Mutta sen takia se on paljon, se on näyn vuoksi, että sitä ei näyttäisi tätä tikkiä, mutta se on myöskin sen vuoksi, että tätä voi kiristää myöhemmin. Se juoksee se lanka. Muuten se ei juokse sieltä yhtään mitään. Ja nyt mä tuolta laitan tästä tota lankaa ja tästä tätä lankaa ja kiristän ja pistän tuonne sinne lujalle solmulle tästä näin. Ja sitten työnnän ne tuonne punokseen sisään piilotan nämä langan päät. Näyttää olevan ihan sopivan kirjana tuosta nyt. Ai, eihän sinne vielä solmu tullutkaan sen. Annan sen uudestaan. No niin, katkes lankakin. Mutta se menee tuosta tonne ja sitten pannaan tämän langan pää niin tuota tänne. Mä yleensä aina pistän sen tuonne. Pulottelen nämä langan päät tästä tänne. Punoksen sisään. Näin, ja sinne langan päät, niin ne on sitten tänne vaan tänne se punoksen sisään, tuonne jonnekin ne on. Jonkun matkaa pujottelen niitä sinne ja sitten katkaisen pois tämän langan. Niin sinne ei jää minkäännäköisiä lankojakaan tänne sitten roikkuun tänne sisään. Tulee oikein kauheasti. Näin. Ja hyvin toikki. Ja nyt vaan tämä omellaan kiinni tähän laukkuun. Omellaan kiinni tuota näin. Niin laukku on valmis. Mutta aina muistaa tämä, että se kääntää tämän renkaan oikein päin. Ettei se tule se vetoketju tälle puolelle. Punos passaa yhteen. Niin se on helppo ottamassa. Näin tehdään vetoketju. Mutta sitten on kyllä siinä vähän toistakin. Tämä oli hyvin onnellinen tapaus tuo. Minä laitan tästä yksi tuonne.